Se katkin pumma. Mulla on tää musiikki sen takia, mä saan sit Laurilta sen euron. Noniin. Login. Hän kuolet kuitenkin nislemättäväri. Hän on 1, 2, 3. Kohta 57. Se on siinä. Ja nyt. On se 87, missä sä kuolet. Taas spesiä, nyt. Ja kohta tulee kuolema NYT nyt. Nyt tulee taas paniikki. Hui hui. Ja kuolema. Sun pitää muistaa hypätä noitten päältä. Kuole nyt saakeli. Että sä tätä läpi voi saa. Yes! Yes! Hyvä, no ei mene. Äijä sai oikeesti läpi. Ei sinä pitkän näköjään tarvitse kestää. Se on läpi. Medal clip that.